No niin, hyvää iltaa kaikille tutulle tuntemattomille. Mun nimi on tosiaan Petri Kiuru ja mä tuun tänään kertomaan firmasta nimeltä Zinsino muutaman sanalla. Mutta kerron ensin muutaman sanalla itsestäni. Eli tosiaan Petri Kiuru on mun nimi ja on pitkän linjan yrittäjä. Eli on toiminut yrittäjänä yli 36 vuotta. Jopa hämmästyin itse tuossa, kun vähän rupesin katselemaan, että montas vuotta tässä on oikein tullut oltua se on aika pitkä periodi. Ja voin kertoa, että olen nähnyt kaikenlaista yrittämisen maailmasta. Ää, Toivottavasti oppinutkin jotain ja ihmisistä, psykologiasta on koko itse asiassa yrittämisen ja yrittäjyyden ympärillä. Ja ei koskaan alakaan hämmästymästä, mitä tapahtuu. Se on erikoista. Mulla on ollut firma Espanjassa 7 vuotta, Ranskassakin 3 vuotta ja Bulgariassa 4 vuotta. Että on jonkun verran tätä kansainvälistä kokemusta myös. En ole asunut noissa maissa, mutta olen käynyt erittäin paljon siellä, että välillä juoksin lähes viikoittain Espanjassakin. Ei ollut mitään terveyteen liittyvää liiketoimintaa, vaan ihan muuta. Tehtiin telekommunikaatiopalveluita Espanjassa ja Ranskassa ja sitten taas kuvakäsittelyä tuolla Bulgariassa, Sofiassa, Bulgarian pääkaupungissa. Mutta Zinzinoa mä törmäsin tuossa tota, melko lailla 10 vuotta sitten. Mun hyvä ystävä pyysi mut kahville ja sanoi, että hän aloitti uuden liiketoiminnon, että kiinnostaisi varmaan suokin, että haluatko kuulla siitä. No totta kai. Mä, mä haluan aina kuulla, jos on jotain uutta. Ja tavattiin tuossa Helsingissä niin Kaisaniemen kadulla ja istuttiin kahvilla ja käytiin vähän läpi, että mitä Zinzino on. Ja voi sanoa, että en mä syttynyt heti. Että oli vähän silleen, että okei, että mitäs tässä nyt oikein tehdään ja mikä tämä firma oikein on ja, tota, ja, ja, ja mikä tämä business niin kuin on. Ja okei, sitten tuli toi testikin ja ei se silloin vielä valtavasti resonoinut, mutta sitten rupesin tutkimaan vähän tarkemmin firmaa ja meni kyllä monta viikkoa. Oli erittäin sinnikäs kaveri ja laittoi mulle päivittäin viestiä, että joko lähdetään tekemään. Ja sitten loppujen lopuksi mä ajattelin, että no, mitä mä tässä menetän, että mä lähden katsoa, että mitä tämä liiketoiminta ihan oikeasti on, koska mä oon kiinnostanut aina suoramyynti ja että mitä siinä tehdään. Ja mä tosta, okei, nyt on kerrankin mielenkiintoinen yritys, kun on ruotsalainen ja on, on noteerattu silloinkin Nasdaqissa jo. Ja tässä oli paljon elementtejä. Esimerkiksi veroasiat oli hoidettu silleen, mikä resonoi mulla, että tästä ei voi verottomasti nostella tuloja, vaan ne tulee aina näkyviin ja siellä on alvit otettu huomioon ja muut. Ja se on mun mielestä, koska tämä maa ei elä ilman verotuloja, niin mä en halua lähteä sellaisiin firmoihin mukaan, missä ensimmäiseksi mekin sanotaan, että tästä voi sitten nostella palkkioita eikä makseta veroja, niin se ei ole oikein mun ajatusten mukaista toimintaa ja ei sovi mitenkään mulle. Mutta mä otan tuosta presiksen ja lähdetään käymään vähän sitä läpi ja katsotaan, että olisiko tässä mahdollisesti sulle jotain, joko tuotepuolella tai sitten ihan tuossa bisnespuolellakin. Eli Zinzino on tosiaan firman nimi, ruotsalainen yritys, norjalaiset perustajat, sen takia tämä kuva on Norjasta. Suomalaiset tietää, että ei tämä ei ole Ruotsista tämä kuva, vaan se on Norjan vuonoista tämä kuva. Maailma on kesken kahta suurta haastetta, ja niitähän me ollaan taklaamassa. Eli henkilökohtainen talous ja sitten terveyshyvinvointi. Kaksi isoa haastetta. Tässä on vähän Danske Bankin tutkimusta siitä taloudellisesta mielenrauhasta. Ja niin kuin tästä kuvasta nähdään, niin suomalaisilla ei oikein ole sitä taloudellista mielenrauhaa. Eli meidän käppyrä on valitettavasti menee tuonne alaviistoon, kun muilla menee yläviistoon, muilla Pohjoismailla. Ja tämä on aika huolestuttava juttu. 51% niin, meistä niin kulut ylittää säännölliset tulot. Tämä ei kuulosta hyvältä. Ja joka viides, eli 1/5
suomalaiset niin luottaa omaan taloudelliseen tilanteeseen suuressa määrin. No, se on hämmästyttävä alhainen luku. Ja tällä me haluttaisiin tehdä jotain. No, mitkä näistä keinoista on sellaisia, mitä koetaan, että voi vaurastua? Ja tämä on niin kuin, mun tekisi minulla laittaa silmät kiinni, että tämä on niin kuin käsittämätön, että tämä on kyllä kansaa aivopesty aika hyvin. 41% on sitä mieltä, että vaurastumiseen niin lottovoitto on se tapa. Et mä en tule ikinä ymmärtää tätä, mutta valitettavasti se näin on. Perintökin on tuo 18% mieltää sen, että voi vaurastua odottaa perintöä, odottaa, että sukulaiset kuolee, että saa rahaa. Ja yrittäjyys on ainoastaan 11% on sitä mieltä, että 1/10 on sitä mieltä, että yrittäjyys on se, miten voi vaurastua. Ihmiset tarvitsevat oikeasti uusia ideoita, että miten voisi vaurastua. Ja tuo yrittäjyys oikeasti pistää silmään tuolta. No mitä ihmiset etsii sitten? Tässä on vähän listattu asioita, mitä ihmiset etsii tänä päivänä. Ja tästä on aika kiva priorisoida itse vaikka 2-3 tuolta, että mitkä mahtaisi olla sellaisia asioita, mitkä sulla oikeasti resonoi ja mikä voisi olla mahdollista, jos sä saisit jonkunnäköisen lisätyötulon tai sun muuten tulot kasvaisi. No se on tietenkin tuo lisätulo tuossa heti ensimmäisenä ja siitä liittyy paljon talouteen, että taloudellinen itsenäisyys ja tietenkin oma liiketoiminta, moni haaveilee sellaisesta, mutta sitten ihan aika, että voisiko sillä ostaa aikaa, mitä sä voisit viettää sun ystävien ja sun perheen kanssa. Ja toki monella alkaa tänä päivänä vähän miettiä, että miten tuo eläke oikein, koko ajan puhutaan, että eläke nousee, eläke pienenee, niin pitäisikö sitäkin turvata jollakin tapaa. Sitten on tietenkin muiden ihmisten auttaminen ja sitten yhteisöllisyys ja uusien ystävien saaminen sitä kautta. Ja se tietenkin, että jos sä oot yrittäjä, niin silloin sä oot yleensä päätäntävallassa siinä. Eli sä oot itse oma pomo. Toki matkustaminen resonoi myös, varsinkin nyt kun katsoo ulos taas, niin on pimeätä ja on sateista, niin eihän toi hirveästi inspiroi toi keli mihinkään. Että matkustaminen on aina sellainen mukava piipahtaa vaikka viikoksi 2 jossain tuolla vähän, missä se aurinko jopa paistaa. Sitten on tietenkin henkilökohtaiset tavoitteet ja henkilökohtainen kehittyminen ja mahdollisen perinnön jättäminen jälkipolvelle, jos sellaista haluaa tehdä. No miten Zinzino sitten missä me toimitaan? Niin kuin näette kartasta, me toimitaan aika globaalisti. Meillä on toimistoja, meillä on logistiikkavarastoja ympäri maapalloa. Meillä on siellä porukkaa töissä eri maissa. Eli toimitaan tosiaan globaalisti. Siellä on lähes 50 maata, missä me ollaan täysin auki ja voidaan tehdä liiketoimintaa. Ja sen lisäksi meillä on 50 tosi webshop-maita, eli yli 100 markkinaa, missä me toimitaan. Perustajat Hilde ja Örjan Seele näkyy tuossa kuvassa. Mahtava pariskunta, perustaneet 20 vuotta sitten firman. Meillä oli just 20-vuotisjuhlat Oslossa tuossa muutamia viikkoja sitten. Ja tosiaan, kun sanoinkin tuossa, että nykyään on Nasdaq First North Premier-listalla, niin listattu toi meidän osake. Ei välttämättä huono aika ostaa Zinzino osakkeita, että tuli vähän alaspäin ja kävi tosi huipulla siellä. Niin voisi olla tosi hyvä kohta nyt ostaa osakkeita. Firma on todella vahva taloudellinen pohja ja 2-numeroinen myynnin kasvu. Ja se on ollut tosi pysyvää. Se näkyy, mä näytän tuossa myöhemmin vähän liikevaihtokäppyrää tuossa. Ja tuotteet toimintaa tosiaan yli 100 maahan. Trustpilot, jos joku on käynyt tutustumassa siellä, niin me saadaan siellä 4,1 tähteä, mikä on ihan huippulukema. Että voitte käydä googlailemaan siellä, tai googlailemassa Trustpilottiin mennä ja katsoa vaikka sieltä, että mitä me teleoperaattorit, millaisia tähtiä ne saa. Voin kertoa, että sillä ei paljon tähdet loista. Se on vähän yli yksi tähteen, mitä ne saa teleoperaattoreille, eli se, miten hoidetaan asiakasrajapinta, niin tulee suoraan siitä. Tässä on vähän kasvusta, että miten yhtiö kasvaa. Tänä vuonna toi palkki tulee olemaan erittäin korkea. Että on puhuttu jopa reilusti yli 300 miljoonan liikevaihdosta. Eli kasvuvauhti on tällä hetkellä todella kova. Ja se on tietenkin meille, ketkä tehdään tämän liiketoiminta, niin äärimmäisen hyvä, koska firmalla on rahaa, firma pystyy kehittämään tätä edelleen, kehittää uusia tuotteita meillä on tullutkin. Ja se on ollut mahtava nähdä. No mitä globaali megatrendi? Siirrytään arvauksesta testipohjaiseen konseptiin. Ihmiset haluaa tietää, kun ne käyttää jotain lisäravinteita, että tarviiko ne niitä ja toimiiko ne. Yli 500 miljoonaa ihmistä käyttää jo nyt omega-3 lisäravinteita,
yli miljardi ihmistä käyttää erilaisia vitamiinilisiä, eurooppalaisista yli 70%. Näin muuten tänään statistiikkaa, että suomalaiset on kärjessä lisäravinteiden käytössä Euroopassa. En tiedä johtuneeko se tuosta, kun katsoo tuosta ikkunasta ulos, niin tuosta kelistä, mutta se oli aika mielenkiintoinen nähdä sellainenkin. Mä toivon varmaan jakaa sen jossain kohtaa, sen tekstin tuolla jossain. Mutta 97% feilaa ton meidän balance-testin, mikä on aika hälyttävä numero. Mä kerron siitä vähän lisää tässä kohtaa. Sintinon tavoite on testata miljardia ihmistä. Me ollaan edelleen tuolla innovoijat-osastolla. Me ollaan pikkuhiljaa siirtymässä edelläkävijät-osastoon. Ja me nähdään nyt sitä, niin kuin näette tuossa meidän liikevaihdon kasvussa, niin me tullaan näkemään se tuossa kohtaa, kun mennään tuonne edelläkävijät-osioon, niin sellaisetkin ihmiset, jotka aikaisemmin halunnut kuulla Zinsinosta, haluaa nyt kuulla. He ottaa yhteyttä ja haluaa kuulla, mitä me tehdään oikein. Meillä on nykyään 4 testiä, eli me testataan rasvahappoja tuolla balance-testillä, tuolla keltaisella D-vitamiineja ja vihreällä HbA1c, eli se ei monelle sano paljon mitään, mutta se on pitkä verensokeritesti. Eli kakkostyypin diabetesta kartoitetaan sillä. Mutta sitten 2,5 viikkoa sitten launchattiin Gut Health Test, eli testataan suoliston hyvinvointia ja millaisessa kunnossa se sun suolisto on. Ja tämä ei todellakaan ole, että siellä on pieni lapion mukana, millä otetaan nokare siitä itsestä, vaan sama testimenetelmä, pari tippaa verta sormesta laboratorioon. Kävin just viemässä postiin yhden mun hyvän ystävän, mun asiakkaan, Gut Health-testin. Mielenkiintoista nähdä, että millainen testitulos tulee. En ole vielä saanut omaakaan, että se voi tulla tällä viikolla. Mä odottelisin, että toivottavasti tulee. Testit analysoidaan Oslon tiedepuistossa Vitasin laboratoriossa, Vitas AS-laboratoriossa. Iso kansainvälinen laboratorio löytyy vitas.no-osoitteesta. Isoja asiakkaita, siellä on yliopistoja, Oxfordia, Oslo yliopistoa ja vaikka mitä. Siellä on isoja yrityksiä myös, esimerkiksi GE Healthcare, yksi maailman suurimpia terveysalayrityksiä. Me ollaan yksi asiakas siellä. Tässä on vähän dataa siitä, kun me ollaan tehty 1,5 miljoonaa noita rasvahappotestejä, eli toi punainen testi, mikä siinä oli balance-testi, eli sillä kartoitetaan oikeasti sun kehon kunto, missä kunnossa sun keho on, miten se toimii, miten eri ravintoaineet imeytyy sinne kehoon. Me ollaan Suomessa tehty noin 65 000 testiä, ja testitulokset ei ole hyviä Suomessakaan. Me ollaan vähän parempia kuin muut, mutta ne on aika marginaalisia. Eurooppa on vähän parempi kuin muut maanosat, mutta aika marginaalista. Että onko se 95 vai 99%, kun keskiarvo on 97, niin ne on marginaalisia juttuja. Te voitte mennä tuonne zinsinotest.com-sivustolle, käykää katsomassa siellä, te voitte jopa maittain nähdä, että millaisia testituloksia siellä tulee. Tässä terveyshyödyt on kaikille, eli tuotteet, mitä meillä on, niin se ei määritä ikää. Ja meidän päätuote, tietenkin tuo Balance Oil, niin sopii kaikille. Eli se on vauvasta vaariin. Et heti kun rintaruokinta loppuu, niin silloin pitäisi antaa omega-3-tuotetta niin lapsille. Kehittymiskäyrä on mielenkiintoinen, kun he saa riittävästi omega-3-pohjaisia rasvahappoja. 95% asiakkaista saavuttaa tasapainon 120 päivässä, eli 4 kuukautta tarvitaan siihen väliin. Tehdään testi, käytetään tuotetta, tehdään uusi testi, follow up, niin tiedetään, missä mennään. Ja tässä on vähän nyt juttua tästä uudesta meidän suolistotestistä, eli tämä on samalla lailla kotona tehtävä, pari tippaa verta tuohon, niin kuin sanoinkin, että tänä aamulla jos tehtiin. Tosi visuaalinen tuo testitulos, te näette liikennevaloilla, kaikki tietää, että jos siellä on punaista, niin se ei ole hyvä. Keltaista, vähän, ei huono, mutta ei niin hyväkään. Ja vihreä on tietenkin sitten, voi nostaa molemmat peukut ylös ja juhlia sitä. Mutta se mittaa 3 metaboliittia, jotka esitellään sitten 5 eri terveysmarkkerina, eli mitä tuossa näkyykin. Ja se antaa oikeasti niin kuin kuvan siitä, miten sun suolisto toimii, millainen sun ruokavalio, miten se ruokavalio on toiminut sulla ja yleisesti elämäntapoihin. Tässä on vähän sitä testituloksia, mutta en rupea menemään tuohon nyt sen tarkemmin. Mutta äärimmäisen mielenkiintoinen ja tosi paljon dataa antava testi, ihan kenelle tahansa.
Sieltä löytyy videot, menkää Cincino Suomi YouTube-kanavalle, niin sieltä löytyy hyvät, erittäin hyvät videot tästä aiheesta. Nämä on lyhyitä videoita, niin kuin näette, niin minuutin, vajaa 3 minuutin videoita, tosi informatiivisia ja saatte paremman kuvan siitä, että mitä tuo meidän testi tekee. Kenenkään muulla ei muuten ole tuollaista testiä. Eli Cincino Suomi sieltä YouTube-kanavasta. Dr. Colin Robertson on kirjoittanut The Gut Matrix-kirjan, missä hän käy läpi suoliston toimintaa ja siitä, mitkä oikeasti vaikuttaa tuohon. Kuka sinut on kutsunut tähän, niin kysykää, sattuko hänellä olemaan tuo kirja ja lainatkaa se. Se on nopeasti luettava, se on aika ohkainen opus. Paljon hyvää asiaa. Toki se on englannin kielellä, että katsotaan, että tulisiko siitä joskus joku päivä joku suomentaisikin sen. Tässä on kaikki meidän tuotteet, eli meillä on tosiaan 4 niitä kuivaritestejä, eli testimenetelmä on sama, mitä tehdään vastasyntyneille lapsille, ne kantapäästä otetaan. Siellä tietenkin eri markkereita tutkitaan. Sitten on tuo meidän balance-perhe, eli sieltä valitaan, minkä haluaa ottaa. Siellä löytyy kapselit, kuka reissaa paljon, niin ne on läpipainettavat kapselit, yksittäin pakattuja, eli ei tarvitse sitä jääkaappisäilytystä niin kuin normituotteet. Sitten on nämä immuniteetti- ja tasapainon palauttamista edistävät tuotteet, eli siellä on toi Extend, mikä on monifytoravinne, mikroravinteita. Sitten on Protect, vähän sellainen oikeastaan voisi sanoa melkein kausituote. Toki monet käyttää sitä esimerkiksi siitepölyallergiaan toimii äärimmäisen hyvin, mutta se boostaa sun immunipuolustusta. Siinä on Shina meidän D-vitamiinituote, sisältää magnesiumia kanssa. Multify on meidän ainut lapsille suunnattu tuote. Ja sitten Spirumax, juuri sain Spirumaxi taas mun loppuni. Se on spiruliinatuote tablettimuotoisena. Siinä on gene on kehoa puhdistava, heittää pois kuolleet solut kehosta, rasittamasta kehoa ja altistamasta erilaisille sairauksille. Viva, moni on saanut unen takaisin sillä sahramipohjainen tuote. Sahramilla on rauhoittava vaikutus. Niin toimii todella hyvin mutta jos on muuten hermostunut tai muuta, niin Viva on silloinkin äärimmäisen hyvä tuote. Rauhoittava vaikutus tosiaan. Paikkasi on meidän uusimpia tuotteita kanssa, eli se on spirulinapohjainen, niin urheilijat käyttää todella paljon, vaikuttaa hapenottokykyyn, ää, tosi ainutlaatuinen tuote. Se on mulla itse asiassa loppu, mutta onneksi on tulossa, niin pääsen käyttämään taas sitä. Sitten suoliston terveyttä edistävät hyvinvointituotteet, niin toi Zinobiotic, se on meidän kuitutuote, 8 eri kuidun sekoite, tosi uniikki tuote, joka aamu käytän itse sitä. X-Gold on kurkumiini ja piperiini sekoite, eli piperiini tehostaa kurkumiinin immuniteettivaikutuksia. Itse lorautan joka aamu sen tuoremehun sekaan. Niin se on tosi vahvaa kurkumiinia, että käytän muutenkin sitä maustena paljon. Liinseikko meidän sheikkituote. Voidaan korvata aterioita, jos haluaa vaikka painoa tiputtaa, niin kuulin just kaverilta, että käyttää silleen, että ottaa, se on pussiin pakattu, niin 2 pussia aamulla, päivällä ja illalla, ja sanon, 3. päivänä alkaa tapahtua ihmeitä, alkaa paino tippua, eli rupeaa polttaa rasvaa kunnolla. Energiapatukka, ei sokeria, meillä ei missään tuotteessa ole sokeria. Monet antaa lapsille, ei anta mitään karkkipatukoita, vaan tollainen. Äärimmäisen hyvän makuinen. Mä yleensä tykkään noista erilaisista mistään patukoista, niin toi on ainut, mitä suostun pistää suuhun. Collagen Boost, meidän uusimpia tuotteita, eli kollageeni. Tietenkin ihmiset tietää sen, että se vaikuttaa vahvasti ihoon, vaikuttaa myös muun muassa verisuonten seinämiin. Mielenkiintoinen tuote, merikollageeni, todella vahvat arvot. Sitten meillä on ihonhoitotuotteita, Skin Serum, meidän vanhin tuote, boostaa ihon kollageenituotantoa. Hansen Heidi, siellä meillä on 9 eri ihonhoitotuotetta. Kiva kirjo, erilaisia tuotteita. No miten suoramyynti sitten, mitä me tehdään, niin tätä on tutkittu paljon. Ja tämä on luotettavin jakelukanava. Tämä on ylivoimainen jakelukanava, tämä on ylivoimainen tapa kasvattaa liiketoimintaa, niin kuin Zinzin on tehnyt. Olisi on vaikea toimia 100 maassa ilman tällaista jakelukanavaa. Eli me ollaan niitä jakelijoita, me tehdään myynti ja markkinointi tässä. Ja Nielsen on tätä tutkinut paljon, koska tämä perustuu henkilökohtaisiin suosituksiin, ja tämä on tosi ihmisläheistä tapaa tehdä liiketoimintaa.
Ja ollaan tosiaan siirrytty, tämä ei ole enää mitään rekrytointia, vaan tämä on tosi asiakaskeskeistä liiketoimintaa. Ja EU:ssa on lainsäädäntöä tästä, direktiiviä, ja USAssa myös. Eli asiakkaasta pitää tulla suurin osa liikevaihdosta. Et siinä on tulee tällä hetkellä yli 90%. Ja kovat tavoitteet tosiaan mennään miljoonaa kohti tässä kuussa. Anteeksi, tänä vuonna. Eli siinä joo, tuossa se onkin, myynnistä tulee yli 90% asiakkaista. Et liiketoiminnan tosi vahva pohja. Alan kasvuedesto on suuri, eli on kasvamassa niin kuin tuosta vuoden 2023 reilusta 200 miljardista niin vuoteen 30, niin käytännössä 50% kasvu. Ja tämä skaalautuu. Että tässä on se mielenkiintoinen juttu. Eli noi viivat kohtaa jossain, missä on sun työpanos ja sitten sun tiimin. Sulla on oma myyntitiimi, niin se myyntitiimin ja sun oma työpanos kohtaa jossain. Sun työmäärä ei siis kasva, mutta liiketoiminta kasvaa rajusti. Ja firma maksaa noin 50% liikevaihdosta takaisin meille. Eli todella huomattava. Jos se liikevaihto on nyt tulee olemaan tänä vuonna, niin noin 330 miljoonaa nopeasti laskettuna, 50% siitä on 165 miljoonaa. Eli sen verran Cinsin on maksaa meille, liikekumppaneille, erilaisia provisioita ja palkkioita ja bonuksia. Erittäin huomattava summa. Meillä on muutama partnerkit, millä voi aloittaa tämän liiketoiminnan. Toki voi aloittaa myös ilman, mutta silloin sulla ei ole mitään. Sulla ei yhtään kättä pidempää tuossa. Ja 99% aloittaa tuolla Ultimate Partner Kitillä, koska siinä on isoja etuja. Ensinnäkin siellä on meidän parasta työkalua, eli noita balance-testejä, niin 10 kappaletta. Se voi toki myös pilkkoa tuolla Klarnalla osamaksuihin. Ja se iso juttu, mikä tässä on, niin vuoden kuluttua, kun sinulla on 25 jatkotilausasiakasta, sä saat rahat takaisin kokonaan tuosta. Kukaan muu yritys ei tee tällaista. Ja se on tietenkin valtavalla alennuksella vielä tuo kitti, eli se on 1169, kun se vähittäishinta on melkein 3,5 tonnia. Eli todella edullisesti saa ostettua sen työkalupakin itselle. Aina kun yritys mitä tahansa liiketoimintaa tekee, niin jotain työkaluja pitäisi olla. Ja toi on se työkalu, mikä meillä on. Asiakashankinta on hyvä tulovirta, se tulee palkkio heti, se on alussa 10%, ja kun tulee se 25. asiakas, niin sen jälkeen niin se nousee 20, eli tuplautuu. Ja se on aika kiva juttu. Plus me saadaan tuollaista set reward-hyvitystä. Se tulee jo 10 asiakastilauksen jälkeen, niin 150 kuukaudessa. Ja tuossa niin sanotussa A-tiimissä 25 asiakastilausta tai yli, niin saadaan 100 euroa. Se on ihan ylimääräinen bonus, millä me voidaan ostaa tuotteita. Eli me saadaan käytännössä todella monta tuotetta ilmaiseksi käyttöön. Plus siellä tulee jo kuukausibonusta, noin 1200 kuukaudessa. Pro-tiimi, se on 50 asiakastilausta, nousee 25, ja siellä nousee myös tuo kuukausibonus. Ja sitten top team, 100 asiakastilausta, se on 30. 30 on se maksimi. Elikkä, ja sitten siellä tulee 400 euroa ekstra bonusta tuosta top-tiimistä, ja tuonne 10 000 euron one-time bonus, mikä pilkotaan sitten, ja maksetaan 25 erässä. Tuosta saa käytännössä aika lähelle tonnin kuukaudessa. Top team 200, siellä se nousee vielä se kuukausibonus jo tonni. Ja se rewardi pysyy koko aika samana tuosta A-tiimistä asti, eli satasessa. Mutta tuossa on aika mukava tulokertymä, jos tekee, että on parista asiakastilausta, niin siellä on reilu 18 tonnia plus niitä ilmaisia tuotteita tonni 200 vielä. Mutta sitten meillä on tuollainen Fast Start-ohjelma tässä, eli 120 päivää aikaa tehdä näitä Fast Startteja. Siellä on ekstra bonuksia. Täällä ei mitään muutetaan, ihan samanlaista, mitä me tehdään päivittäin vuodesta toiseen liiketoimintaa, mutta tässä on vaan erikseen ekstra bonuksia annettu tähän alkuun. 30 päivän aikana 4 tuotetilausta. Se voi vaikka olla yksi henkilö, joka tilaa 4 tuotetta. Sieltä saadaan ylimääräinen 100. Ja se on tuollainen niin sanottu kuutiimi. Sitten lähdetään siihen oman tiimin rakentamiseen. Lähdetään hakemaan niitä A- ja B-henkilöitä sinne. Siitä saadaan taas 400 euroa. Eli silloin se liiketoiminta lähdetään oikeasti kasvattaa sitä, koska sitten teitä on 3 tekemässä siellä. Ja sun liiketoiminta muuttuu aika paljon silloin siihen, että lähdetäänkin auttamaan. Tämä on auttamisbisnestä parhaimmillaan. Siihen on aika 60 päivää.
Sitten lähdetään auttaa. Eli lähdetään auttaa niitä kahta, sitä A- ja B-henkilöä, tekemään se sama. Ja sieltä me saadaan taas lisätuloja, eli lisäbonuksia tässä alussa. Ja siellä on mahdollisuus saada 1 200 euroa, ja siihen on aikaa 90 päivää, eli 3 kuukautta. Tämä ei tarkoita sitä, että sinun pitäisi käyttää 3 kuukautta. Nopeimmat tekee tämän muutamassa viikossa. Että kaikki on ihan mahdollista. Sitten siellä on vielä yksi, eli tuollainen X-Team, ja tarkoittaa sitä, että kun sulla oli se 4 tuotetilausta siellä tehty, niin lisätään sitä tuonne 10. Ja sieltä tulee taas vähän lisäbonusta. Nämä kaikki kun lasketaan yhteen, niin sitten tulee noin 2500 euroa, jos olet alvivelvollinen, ne alvit päälle siihen. Jos et ole, niin sitten tulee ilman alvia se korvaus tai nämä lisäpalkkiot. Niin 2,5 tonnia on mahdollista tehdä tosi nopeasti. Se tietenkin riippuu siitä, että kuinka paljon sä pystyt panostamaan siihen. Me autetaan aina niin paljon kuin on tarve. Ja auttajia on enemmän kuin yksi. Että se ei ole se henkilö, kun olisi tänne kutsunut, niin hän ei ole se ainut auttaja. Mitä me sitten tehdään? Me lähdetään kopioimaan tätä bisnestä. Lähdetään kasvattaa tätä bisnestä ja auttaa ihmisiä enemmän. Sulla on siellä niin sanotussa alalinjassa porukkaa. Molemmissa siellä on ne A- ja B-henkilöt ja niiden alla on porukkaa. Me lähdetään auttaa niitä tekemään noita steppejä. Ja kun me tarpeeksi autetaan, niin me itse noustaan tuollaiselle executive-tasolle. Siellä se tulokertymä noin 900 euroa, plus siihen tulee asiakashankintapalkkiot kaikki päälle. Niin voidaan puhua ehkä sellaista 1 000 euron korvauksesta silloin. Aika kiva lisätyötulo, jos sä mietit 12 tonnia vuodessa. Aika harva firma antaa tuollaisen palkankorotuksen, jos menee pomot kysyä, että saisinko tonnin lisää palkkaa. Sieltä voi tulla aika kylmää kyytiä sieltä huoneesta, kun käy kyselemään sellaista. Sitten jatketaan tästä. Noin 4 ihmistä tuolla. Me otetaan heille tämä executive-taso. Silloin nostaa itse tuollaiselle diamond-tasolle. Ja siellä tuo tulokertymä on tosi huomattava jo. Se on minimissään noin 4 tonnia. Ja tämä on se kohta, missä moni miettii, että pitäisikö tähän satsata vielä vähän enemmän. Tämä on tehty sivutoimisena, tämä diamond. Kun sitä saadaan vakaammaksi, niin aika moni oikeasti miettii, että mä taidan hyppää tähän vähän isommalla tuntimäärällä ja vähän isommalla vaihteella. 4 Diamondia sun tiimiin, sä oot itse tuollaisella Crown-tasolla. Ja se tarkoittaa 12 tonnia kuukaudessa. Mä luulen, että aika moni ei pysty kuvittelemaan sitä, että tienaisi 12 tonnia kuukaudessa. Toki pitää huomioida, että tuohon tulee sun firmalle ja siitä sä maksat asiaan kuuluvat verot, mutta silti, vaikka sä tuosta maksat verot, niin sä voit aika messevää palkkaa nostaa todellakin yli keskipalkan, mikä taitaa olla noin 3300 Suomessa. Tämähän ei tietenkään lopu siihen. Tämä liiketoimintapotentiaali on aivan järjetön. Se riippuu ihan siitä, kuinka paljon sä haluat pistää aikaa ja paljon sä haluat tehdä töitä ja lähteä saavuttelemaan suurempia tuloja. Kuvassa on Örjan Seele, joka on firman perustaja. Oikeasti Örjan on huikea visionääri. Sen takia tämä firma menee näin. On erittäin mielenkiintoista kuunnella kaveria, kun hän kertoo, että mihin me ollaan oikeasti menossa. Tämä on mietitty tosi pitkälle. Ja mä voisin tässä puhua tuntikausia siitä, mitä kaikkea meillä on tulossa. Mutta tästä te näette, me katsottiin vähän noissa kuvissa, että mitä, silloin toi executive-taso muun muassa oli yhtenä laatikkona siinä, missä tienaa sen 900 euroa. Sitten oli toi Diamond-taso. Siellä on, niin kuin näette, niin siellä on muita tasoja välissä. Diamond oli se 4 tonnia ja Crown oli se 12 tonnia. Mutta niin kuin näette, niin ne on alkua tuolla. Ei ne, on niinku, ne ei ole tuolla oikeassa laidassa, päinvastoin. Ja tämähän ei lopu tuohon noin. Örjan Seele itse on Five Star Global President, eli ei nyt mahtuisi tähän kuvaan ihan se taulukko. Mutta tämä on ihan siitä kiinni, että mitä sä haluat tavoitella ja millaisen liiketoiminnan sä haluat rakentaa tästä. Me voidaan auttaa sulle mikä tahansa liiketoiminta tuosta. Tässä voi menestyä vain auttamalla muita. Ajatus on kaikki kaikessa. Se on kaikessa. Se on se tärkeä juttu. Että ootko sä oikeassa kohtaa oikeaan aikaan. No, jos katsoo tätä, niin todellakin, nyt on todellakin oikea aika. Me ollaan tallattu sitä polkua niin tässä pitkän aikaa, itsekin 10 vuotta. Eli mä oon ollut puolet yhtiön olemassaolomaan ajasta, niin mä oon ollut mukana tässä. Niin tätä polkua on tallattu ja tätä on rajusti tallattu. Ja voin sanoa, että tämä on kehittynyt ihan älyttömästi tämä yhtiö, mikä on ollut todella hieno seurata tästä sivusta.
Mä haluan olla mukana rakentamassa miljardi liikevaihdon yritystä, ja sitä me ollaan tekemässä tässä ihan muutaman vuoden aikana. Virallinen tavoite 1 miljoonaa asiakasta tänä vuonna, 2035 20 miljoonaa asiakasta, 2050 100 miljoonaa asiakasta. Ja sinne me ollaan menossa. Sen lisäksi me ollaan tehty Suomen, Team Cincinnati Finlandin Suomen niin omat tavoitteet. Ja vaatimaton 60% kasvu tarkoittaa sitä, että 4% kuukaudessa kun kasvetaan, niin me tehdään tämä juttu. 25, 10 000 asiakasta, 26, 16 000, 27, 25 000, 28, 40 000, 29, 65 000 ja 2030 100 000 asiakasta menee rikki. Se on se, mitä me halutaan tehdä. Silloin myynti on noin 30 miljoonaa euroa, mistä palautuu meille partnereille 15 miljoonaa euroa, koska Cincelo maksaa se 50% sieltä. Kysymys on vähän, kumpi sua kiinnostaa enemmän? Terveys ja hyvinvointi vai terveys, hyvinvointi ja vaurastuminen siihen lisäksi? Tämä on kysymys, mikä sulle esitetään, kun olet vieraana täällä, niin tämän jälkeen. Ja miettikää itse, kumpaa te haluatte. Tutkikaa vielä yhtiötä, pyytäkää lisämateriaaleja ja kattokaa. Tämä on ihan huikea firma ja on erittäin suuri ilo olla mukana tässä. Torstaina, eli ylihuomenna, hyvä ystäväni Samu Alho tulee pitämään tuoteesittelyn. Eli se kellonaika on sama 18.00 torstaina 30. päivä. Samu tulee kertomaan noista testeistä vähän lisää, että mitä se tarkoittaa. Testaa, älä arvaile. Ja Samu asuu tällä hetkellä Fuengirolassa, anteeksi, ei asu Fuengirolassa enää, vaan asuu Espanjassa kuitenkin lähellä Fuengirolaa. Ja rakentaa sieltä käsin liiketoimintaa, koska tämä on paikka riippumatonta. Valtava kokemus terveyspuolelta jo. Samu on PT ja on tutkinut tosi paljon ravitsemusta ja hyvinvointia. Pystyy antaa todella paljon siinä. Tulkaa ihmeessä mukaan torstaina kuuntelemaan Samua. Mahtava kaveri. Oletko sä thinkeri vai oletko sä doeri? Se on sun oma valinta. Vasemmanpuoliset mietiskelee, ehkä vähän pelkääkin, eikä uskalla ottaa sitä steppiä ja lähteä tutkimaan tarkemmin, että mitä tällainen liiketoiminta voisi tarjota heille. Mitä nämä tuotteet vois tehdä heidän omalle keholle, kuinka paljon paremmin he vois voida. Doerit taas on jo menossa sillä aikaa, kun tämä thinkeri vielä istuu tuossa. Siinä oli mun osuus tästä. Kiitoksia kaikille vieraille. Ja vieraat, teille jäi kysymyksiä varmaan. Kysykää siltä henkilöltä, kuka teidät on kutsunut tänään tänne mukaan. Niin laittakaa kysymyksiä, laittakaa tiukille se kaveri ja kysykää tiukkoja kysymyksiä. Kiitoksia kaikille.